Moi kaikille ja tässä nyt on testailtu aika paljon nyt tuossa Sportsenen News Finlandin, ollaan nyt testailtu tätä uutta systeemiä aika hyvin ja nyt tuossa on jotkut huomanneet, että videokameraa nyt todellakin, että siinä on tuo zoomaus on aika, saada aika hyvin. Testissä vähän oli, että me täytyy katsoa ne kuvauspaikat vähän paremmin varmasti ja siinä on tietty juttu, että se paikka on varmasti aika tärkeä, mistä se kuvaus tehdään, mutta nyt se antaa siis todella niin kuin hyvät mahdollisuudet, että aikaisemmin kun tehtiin älypuhelimella, niin se siinä joutui aina se paikka aika vielä tarkempi, mutta nythän se voidaan valita yksi paikka ja riippuu tietenkin lajeesta, mitä on sitten, että jos on jossakin kanssa jotain heittolajeja tai semmoista, niin se voidaan myös siihenkin sijoittaa, että sitten pystyy ottaa vähän muutakin. Tietenkin rajoittaa sikäli, että sinne ei pysty niin helposti eri paikkoihin siirtyä. Tietenkin tähän olisi joku golfauto, olisi tietenkin joku ratkaisu, jos sitten olisi näin, mutta en tiedä. Mutta yleensäkin kun kilpailussa ne on niin kohdistuneet aika hyvin. Eri lajien tapahtumat on aika paljon aika lähellä toisiaan, niin kameran sijoittaminen semmoiseen paikkaan sitten, mistä pystyy ottaa muitakin sitten ja myös näitä ratalajeja. Että nyt tuossa kesäkuussa mahdollisesti alkaa, että tuossa nyt on ainakin, että ei pitäisi olla peruttu noin 400 metrin kilpailu nämä päiväkisat, kun ne oli, niin siinä on niin aika hyvin, että niissä päästäisiin kokeilemaan jo. Sitten mahdollisesti on seuraavalle päivälle siitä toisetkin kisat. Ensimmäinen ja toinen päivä kesäkuuta olisi. Sitten, että itse asiassa toiset kisat oli nämä, toinen päivä oli Klaukkalan sprintit, jossa sitten on nämä koronapoikkeusjärjestelyt. Että pystytään järjestämään silloin vaan nyt nämä kenttäratalajit on vaan, että se olisi melkein 100 metriä, 110 metriä, että neuvottelemaan, mutta sitten on jos aika helppo yksi kuvata ja että siinä niitä että sillä niin pystytään nyt sitten aika hyvin tuomaan näitä vasta, mutta se kuvauspaikka tosin on, ne täytyy nyt ne täytyy miettiä, että mikä on sitten videokamera, että sitä ei voi kovin lähellekään sijoittaa sitä kameraa, että se täytyy olla aika liian kaukana tietenkään, että pystyy hyvin ottaa tuolla. Ja mieluummin tämmöisiä pieniä kisoja otetaan nyt siihen alkuun, että sitten pystytään helpommin sitten niin kuin, tai niin kuin vähän oppii, miten tehdään tällä uudella systeemillä, että on jo niin kuin helppo mitenkään videokamera. Kameran kautta se kuvaaminen, niin tossa on niinku ja menee itse asiassa kuudelle alustalle nämä lähetykset joudutaan, koska se niinku tässä tehtiin aiemmin päätös, että D-live, mutta kun siinä nyt oli se, että jotkut ei välttämättä sitä pysty ja taustallaan tässä on 2022 vuosi, jolloin YouTube on lähtee Euroopasta. Tämähän on se syy. Ja toinen on se, että meillä on tekijänoikeuksia juttuja YouTubessa, niin meidän kanava voi lähteä sieltä, että se no, nykyiset normit voi poistaa se, että siinä vaiheessa nekin kannattaa se tili tehdä silloin, että me emme niihin yhteisön normeihin lähdetä, koska se on kuitenkin, että se rajoittaisi niin paljon kuvaamista, että joo. Mutta kyllä se tuotanto laitetaan sitten tuossa käyntissä kesäkuussa ja tuossa on sovittu jo, saatu ihan semmoinen kunnon yhteistyö tuossa elokuun 29-30. päivä, eli sinne elokuun lopulle parayleisurheilun SM-kilpailut Turussa Paavo Nurmen stadionilla, niin siellä on tämä järjestävä seura on oli hyvinkin innossa, että siellä oli tämä järjestävä osapuoli, niin oli heti sieltä apuja tulossa. Ja sitten tässä kun oli
noin veteraanien SM-kilpailut oli viime vuonna Paavo Nurmen stadionilla, niin se oli varmasti yksi varmaan sieltä järjestävä osapuoli tajusi, että mistä on minkälainen, mutta nämä on ihan aika jänniä, että sitten niin kuin tietty järjestävä taho, niin että niin kuin viime vuonna ei tämmöistä ollut. Että tämä on niin kuin hienoa, että sitten oikeasti niin kuin lähdetään tämmöiseen niin kuin auttamaan. Koska näitä yhteistyötä täytyisi olla. Tietenkin me saadaan sähköt ja varmasti pystytään, että siellä eri stadionille ei tulla. Varmasti löytyy. Löytyy, mutta se on isolle paikkakunnilla. Että mä olisin itse sitä mieltä, että tämä on mun mielipide, mutta parayleisurheilun SM-kilpailu pitäisi järjestää isoilla paikkakunnilla. Ei missään Huitsin Nevadassa. Pitäisi järjestää isoilla paikkakunnilla, jos on vaikka samana vuonna sitten vaikka niin kuin joko veteraaneiden tai sitten yleisen sarjan SM-kilpailut. Joko sitten, että ne on suhtko samaan tai ne ei samaan aikaan voi, mutta siis vaikka peräkkäisenä viikonloppuina, että ne olisi sikäli niin kuin, tai sitten lähellä toisiaan. Tai samana vuonna, jos se, että sinne olisi niin kuin helppo sitten, niin löytäisi sitten, että ja sitten jos siinä on jotain pieniä seuraa siinä niin kuin naapurikunnissa, niin jotka sitten niin kuin kärsisi, niin sitten ne voisi olla vaikka osana järjestävänä, että ne voisi niin kuin jos vaikka toi Kangasalainenkin seuraa, vaikka viime vuonna kun oli järjestämässä, niin vaikka sitten jos ollut Tampereella järjestetty, niin se olisi voinut pakkalaisena osana vaikka olla mukana siinä, että sinne voisi useampi seura osallistua siihen, mitä siinä ympärillä olevia seuroja niin järjestämään, niin silloinhan se olisi niin kuin, siitä tuli isompi paketti ja siinä voisi olla vaan pääjärjestäjänä sitten se, mikä, kenen kenttä se on sitten. Niin. Tämä olisi niin kuin, se olisi niin kuin puitteet olisi paljon paremmat ja ei ne pikkukentillä, että niissä voi jotain pieniä kisoja, voidaan pieniä semmoisia seuroja omia ja näitä, mutta SM:t pitäisi olla isoilla kentillä. Ja se helpottaisi niin kuin nämä striimaukset ja nämä, niin sillä olisi niin kuin parempi organisaatio aina sitten. Ja et parempi olisi näin. Tietenkään sanoa, että Kangasalalla on huono, että kyllä se on hyvä kenttä, mutta siis ne on niin kuin huonosti järjestetty tuommoisetkin, että siellä on sitten niin kuin viime vuonnakin, että se kohtelu oli paljon vertaa, niin se on ihan kuin ero on niin kuin tuo Turun ja Kangasalan välillä on kuin yöllä ja päivällä, että siinä järjestelemissä, että se on niin kuin näin, että eikä se paraolympik suostu kovinkaan niin kuin siltä, mä en turhaa mitään apuja kysyä, mutta en tiedä mistä, onko se sitten, kun nyt mä oon tää uusi tekniikka, että voiko tähän tulla sitten oikeasti, että ne innostuskin, katsotaan. Tuleeko, että ei arvostella vielä ennenkään. Se on niin kuin, että kirjaa arvosteltaisiin kannen perusteella, ei vielä. Katsotaan, että en tiedä, että vaikka nyt kesän jälkeen, tai mitä tapahtuisi tuossa. Ja tietenkin Jyväskylässä sitten noin veteraaneiden SM-kilpailut sinne, mä nyt kanssa kuvaamaan tietenkin ollaan menossa. Niihin mä oon tietenkin joudun olemaan sitoutunut, kun ton Suomen aikuisurheiluliitto liiton kanssa, kun on tätä kuvausjutusta, niin on, kuvauksista on yhteistyö, niin se täytyy se tekin sinne on menossa ja myös kilpailemaan, että se 10 000 ainakin siinä itse, että siinä tuskin tarvitsisi kameraa hirveästi liikutella kuin semmoinen matka tai sitten sopia joku kakkoskuva ja siihen. Mutta ei nyt, jos kesäkuussa mahdollisesti tosi alkaa ja siihen heinäkuulle nyt ei varmaan sitten tule muuta kuin toi National Mölkky Master Cup. Se tulee suorana kyllä, että se on niinku sovittu ja se nyt koronasta huolimatta kanssa järjestyy, että se on tämä mölkkyturnaus. Aika pieni tapahtuma, että siinä varmaan joku alle 10 henkilöä vaan osallistuu ja silläkin on koronapoikkeukset ja mä en tiedä sitten, niin se elokuulle tuleeko siihen. Voi tulla joitain veteraaneiden kisoja, mitä tulee ennen noita SM:iä. Siihen jotain. Katsotaan, miten tilanne kehittyy, mutta tuotanto
lähtee kesäkuussa käyntiin. Mutta kannattaa toi DailyWay-kanava pistää tilaukseen ja sinne tehdä siis tiliä. Nettisivulta löytyy kaikki ohjeet ja no miten katsot lähetyksiä helpoiten ja näin ollen, mutta kiitoksia kaikille ja tossa niinku tota seurataan miten tilanne kehittyy ja viikonloppuisin tulee näitä kilpailuja tulee nyt uudelleen striimattuna, niin niitä nyt näytämme niin kauan kun näissä tilanne elää. Kiitoksia.